Ihanaa. Anna lisää. Saumas pitää. Haluaisit jotain vähän täyttävämpää? Ai patonkia. Salamin patonkia. Kauhea jono lounasta ja eikä ketään enää missään. Mitä tää tarkoittaa? No mä olin just tulossa, mä teen vaan ihan salattiannoksen valmiiksi. Joo, ota ihan rauhassa vaan, ettei tuu semmoista burnouttia. Onks täällä ketään? Nyt ne alkaa jo hermosta. Moi. Moi. Onko sulla asiaa mulle vai Jennille? Sulle. Anna palaa. Sori Jenni, sopisiko sulle, että me hoidetaan sitä Akin kanssa ihan kahdestaan? Ette kai te vaan aio tapella. No ei tietenkään. Oo kiltti nyt. Kato, ettei noin tee mitään daijua. Mä en tiedä minkä takia mä kuuntelisin sua. No mä oon Jennin ystävä ja mä ajattelin, että... Ole sä ihan mitä kuvittelet. Jenni on mun tyttöystävä, piste. Tiedän. Mä kuuntelen nyt ensin, mitä Tonilla on sanottavaa. Tiedät. Ja silti sä oot tehnyt parhaas tuhotaksesi meidän suhteen. Aivan. Ja siitä mä haluaisinkin nyt puhua. Moi. Mitä sä täällä teet? Miksi sulla ei ole kännykkä päällä? No se unohtui kotiin. Sulle soitettiin. Mä ilahduin niin paljon, että mä tulin heti kertoon sulle. No mitä? No arvaa! Oliko se sieltä työpaikasta? Saiks mä sen? Sait! Ihanaa. Onneksi olkoon! Me ollaan molemmat ajateltu vaan Jennin parasta. Joo. Eli meidän ei olisi pakko olla periaatteessa riidoissa. Eli mitä? Eli mä oon valmis pyytää anteeksi. No pyydä sitten. Jos säkin myönnät ollees typerä ja lapsellinen. Mitä sä teet? Come on, anna tulla! Voi ei. Mitä nyt? No tappele pele vastaan niinku mies. Aki, lopeta. Vastahan mä pääsin alkuun. Ei tästä mitään tappelua tule. Aivan varmasti tulee. Mitä täällä tapahtuu? Pyysin anteeksi ja sain turpaan. Niin, yksi anteeksi. Mun pitäisi vaan hymyillä ja nyökätä, että okei, ei se mitään, että sä oot yrittänyt tuhota meidän suhdetta niin kauan kun ollaan tunnettu. Niinkö? Ja toi ei ihan varsinaisesti nyt ollut mun pointti. Toi ei ihan varsinaisesti ollut mun pointti. Selvitetään asia miehekkäästi nyrkeä eikä lässytetä. Okei, lyö uudestaan, mutta tällä kertaa mä lyön takaisin. Mä kyllä osaan lyödä. Lopeta. Hei, Toni! Nyt mennään kotiin. Mä putsaan ton haavan. Mä tiesin mitä Toni yritti, mutta te ette uskonut mua. Saadaanko mekin nyt turpaa? Ette tänään. Jos te ihan välttämättä haloo. Mun tarvitsee vielä harkita tota asiaa. Sinuna mä harkitsisin kössikaverin vaihtoa. Mä ainakaan pelas tommosen häviäjän kanssa yhtään mitään. Mä en oo oikeesti mikään väkivaltainen tyyppi, mutta joskus asiat menee vaan niin överiksi, on pakko lyödä. Toni oli miehekäs ja suora, kun se yritti sovintoa. Ja sä löyt sitä naamaa. Mä rakastan sua niin paljon. Rakastatko? Rakastan. Jos sä oikeasti rakastat mua, niin sä myös pyydät Tonilta anteeksi. Enkä mä pelleile nyt yhtään. Mä arvostan sun ritarillisuutta ja kiihkeyttäs, mutta jotain rajaa. Anna mä näytän sulle jotain. Näin paljon mä sua rakastan. Koko sielulla ja ruumiilla. Mutta jos mulla ei voi olla miespuolisia ystäviä ilman, että sä hakkaat niitä, niin mä mieluummin kärsin ja unohdan sut. Sori. Mä meen, mut mietin mitä mä sanoin sulle. Hei, mä en nyt tajua. Ensin sä jätät mut, sitten tuut itkien takaisin ja nyt sä oot taas jättämässä mua. Vai? Mut siinä välissä sä oot lyönyt mun ystävää turpaa. Se tartti sitä. Ja sitä paitsi en mä nyt oo sua jättämässä. Vielä. Mä oon muuttamassa sua. Tuut takaisin kahvilaan töihin. En. Toni hommas mulle käännöstöitä. Helpompaa hommaa semmonen. Aki, hei, häntä pystyy. Ja töihin siinä. Ei jäädä haaveilemaan naisista. Seppo potee sitä jalkaansa vielä.